He's gained about 40 pounds since I met him. Oh, he's driving. Tässä suuri huoneemme. Kulmahuoneesta. Kahdella näköalalla. Yes, New York, New York. I think I see Grand Central right here, you guys. No, you're facing the wrong way. Am I? That's not it right there? No. Because we're on 34th and it's uptown 40. Oh, okay. The picture. Here, how's it going now? Bensasaarista leikattu King Kong. Tää tilttas tää kone. Se on päällä vielä. Thank you.
hyvä. Aika heijastaa World Financial Centerissä. Tiukkaa parkitsemista. Loistavaa työn jälkeä. Nästa gång köttbullar. Amerikkalaisvettössä on todella paljon enemmän vettä potussa kuin Suomessa. Tulee joskus jopa yli laitaa. Your luggage will be destroyed.